tervehdys, se oli sitten kevätpäivän tasaus ja sen kunniaksi Korkki TV:kin tulee hieman tavanomaista aikaisemmin tällä viikolla. Kevätpäivän tasaus tarkoittaa siis sitä, että aurinko hiipii eteläiseltä pallonpuoliskolta tänne pohjoiselle pallonpuoliskolle, minne se totta vieköön kuuluukin, maailman taas kerran onnellisimpaan maahan. No sitä onnellisuutta ei tietysti välttämättä aina arkisissa askareissa huomaa, kun seuraa varsinkin sosiaalisen median keskustelua yhteiskuntamme ajan kipupisteistä, mutta ainakin nyt työmarkkinaneuvotteluissa näytettäisiin vihdoin siirrytty siihen vaiheeseen, jossa jatkuvan oman oikeassa olemisen sijaan on vihdoinkin ryhdytty etsimään kelvollista ulospääsytietä sille vastapuolelle, tai kuten kiinalaisen sodankäynnin mestari Sun Tzu aikoinaan asian ilmaisi, kunniallista perääntymistietä. Noin perinteisesti on politiikassa melkein poikkeuksetta sääntö, että hallituspuolueiden kannatus laskee ja oppositiossa kannatus taas pulskistuu, tai ainakin puolueet vähän pulskistuvat, mutta ainakin tuoreimman Helsingin Sanomien gallupin mukaan edelleen on se tilanne, että hallituspuolueet näyttävät kärsineen yllättävän vähän tästä hallitusvastuun kantamisesta. Ja toisaalta taas jostain syystä SDP:n oppositiopolitiikka ei ole päässyt sellaiseen vauhtiin, että se ainakaan vielä kannatusluvuissa näkyisi. Nyt siis tilanne on Hesarin kyselyssä edelleen se, että kokoomus 20, SDP 19 ja perussuomalaiset 18. Ja ei siinä nyt mitään valtavia mullistuksia ole. Eikä ole kyllä siinäkään, että keskusta porskuttaa neljäntenä 11% kannatuksella. Muutokset eduskuntavaaleihin vuoden takaisin sellaisiin ovat yhä yllättävän pieniä, mutta ans katsoa, ne onhan tässä 3 vuotta aikaa vielä tätäkin vaalikautta mennä eteenpäin. Venäjän vaaleissa ei koettu yllätyksiä, eikä kai niitä kukaan sitten loppupeleissä oikein odottanutkaan, mutta nyt kun vaalit on pidetty, niin jäljelle jää vain yksi kysymys. Miksi ihmeessä Vladimir Putinin piti saada 88% äänistä? No tietysti yksi syy voisi olla se, että kun hänen aikaisempi oma ennätyksensä oli 6 vuoden takaa 76%, niin se nyt varmaan tietysti piti tässä tilanteessa lyödä tai ainakin näyttää, että se pystytään lyömään. Mutta olisiko kuitenkin niin, että tällähän pärjää vasta kansallisella tasolla, kun naapurimaissa on kovempiakin suorituksia. Esimerkiksi täällä Suomessa vuonna 1978 Urho Kekkosta tukeva yhtenäinen Suomi saalisti 82,4% äänistä, ja nyt Putin veti siitäkin ohi. Jääkiekon SM-liigassa päästään vihdoinkin tosi peleihin ja hurjat huhut Tampereella kertovat, että sielläkin suunnitellaan jo tosi toimia. On nimittäin Nokia-areenan käytäviltä kuulunut sellaistakin, että pitäisi tälläkin kaudella vissiin luistimet jo terottaa. Hyvää ja jännittävää matkaa!